Yhden kerran tullut seisoo eteiseen. Onko? On. Minkälainen tilanne se on? Tää oli huikea. Tää on tosi huikea. Meidän lähetti vielä semmonen pubi ja me käydään meidän jätkäporukan kanssa ottaa. No, silloin tälle parit bisset siitä kattoo vaikka fudista ja me istuttiin siinä pöydässä ja siinä takana oli toinen pöytä ja mä sanoin meidän kundeille, ketä istui siinä mun pöydässä, että hei mä lähden himaan saunomaan ja jos teillä on jotain halua, niin voitte tulla jatkaa vielä iltaa meille. No ei siinä mitään, sama ääni ja kuulu siihen viereiseen pöytään. Oltiin saunassa perheen kanssa ja mä mietin, että mitä helkatti, että miksi meidän koira haukkuu. Meidän koira haukkuu. Pieni veto käyttää. Niin, niin sanoi Kikka, että käys kattoo eteeseen, että onko tuolla joku sellainen. Niin sit Kikka meni kylpytakki päällä siihen eteeseen ja se kaveri, ketä istui siihen viereisessä pöydässä, niin on siellä, että joo, että Atte kutsuu. Kikkalle, että tuu saatte itse selittää tänne. Se oli tullut samalla kutsulla siihen, niin että jos sä kuulet jossain, kun sä oot ravintolassa, että jotain mitä viereisessä pöydässä puhutaan, niin kyllä sä ymmärrät, että se ei välttämättä koske sua. Mutta hän ei ymmärtänyt sitä niin. Mistä hän on sitten saanut osoitteen, niin tässä on ollut semmoinen opetus. Atte on soittanut mulle ja opettanut tässä matkan varrella, että hei, et sä voi kinastella niiden kommentoijien kanssa. Ja mä oon soittanut Atelle, että kun tietetään firmalle uudet käyntikortit, niin et sä voi kuvaa sitä snappia, että sit tulee näitä eteisen seisojia, että tietää osoitteet ja numerot. Se on totta joo, että ois Suomessa oppinut sen, niin kuin Jonttu sanoi. Opittu. Kantapään kautta näitä juttuja. Että ihan kaikki ei pidä näyttää. Että se oma yksityisyys on. Mä toistan, että koti on ihmiselle se paikka, missä pitää saada olla rauhassa. Että siinä se raja niin kuin ihan viimeistään.